Sitten mennään Matti Kamppisen esitykseen. Matista nyt pitää sanoa ainakin se, että hän on toiminut TVN lehtorina, jatko-opinto vastaavana. Hän on, oli yksi kolmesta avainkirjoittajasta, sanotaanko näin, kun tehtiin kuuluisa tulevaisuuskirja jo yli 15 vuotta sitten. Hänhän on, mä muistan Matin luennoista ensimmäisenä, kun hän puhui erilaisista aikakäsityksistä, mutta tänään me puhutaan kokonaisuuksista. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Ja oikein hyvää lumista iltapäivää juhlaväelle. Voin vakuuttaa, että tässä minun alustuksessani on huomattavasti vähemmän asioita kuin äskeisessä. Ja nämä ehkä tasapainottavat toisiaan. Oli upeaa kyllä nähdä niitä erilaisia tulevaisuuden optioita, joita oli tarjolla. Osa kyllä herätti enemmän huolta kuin hyvää mieltä, mutta näinhän se pitää olla. No, aikaisemmin tänään kollega Markku Vilenius jo siteerasi Pentti Malaskaa. Ja page down. Mistäs mennään tuolta? No niin. Onko täällä lukittu jotain, että mä en pääse? Selvä. Se ei näytä täällä. No niin, hyvä. Juonessa mukana. Joo, kollega Vilenius siteerasi Pentti Malaskaa. Ja tässä oli myös yksi Malaskan Pentin mielilausahduksia. Täällä ollaan. Jota hän käytti yleensä aina silloin, kun tultiin johonkin seminaariin tai tilaisuuteen. Ja jatko sitä vielä, että täällä ollaan, sanoi Sutinen taivaassa. Ja tällä mä tarkoitan tätä nykyistä maailmaa, jossa me olemme. Jossa jo sinänsä on hyvin paljon erilaisia asioita. Mitkä asiat liittyvät toisiinsa, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, mistä löytyy lainomaisia, kiinnostavia trendejä, mistä vaan sitten jotakin pintakuohua, mistä kertovat erilaiset nuorten masentuneisuustilastot parantuneesta diagnostiikasta vai jostakin muusta. Ja tämä nykyinen maailma, jota kutsutaan myös nykyhetkeksi, niin sehän sisältää jo tulevaisuuden ja menneisyyden elementtejä itsessään. Eli jos sieltä karsitaan pois kaikki ne, jotka ovat ne ajankohdat, jotka ovat tulevaisuutta, ja kaikki ne, jotka ovat menneisyyttä, niin sinähän jää ainoastaan yksi ihan kaponen siivu, niin sanottu instantiaalinen nykyhetki, johon ei voi tarttua, kun monesti meitä kehotetaan, että tarttukaa hetkeen. No, tarttuisin, jos voisin, mutta eihän siihen voi tarttua, jos sitä ottaa kaiken pois. Ja näin ollen mehän puhumme yleensä sitten tämmöistä laajennetusta nykyhetkestä tai nykymaailmasta. Kokonaisuuden hahmottaminen, eli tavallaan niin kuin mielekkäiden ja relevanttien yhteyksien löytäminen nykyisestä maailmasta, niin ei meidän tarvitse siinä tietystikään nollasta lähteä liikkeelle, vaan erilaiset tiedon alat, erityisesti tieteen alat ja meidän oma arkikokemuksemme ja tietysti politiikka sellaisena, niin tarjoaa koko joukon työkaluja, joilla voimme sitten näitä mielekkäitä yhteyksiä hakea. Mutta jos nykyisyydessä sitten ei olisi tarpeeksi, niin kun otamme mukaan menneisyyden, niin se vasta sitten asioita komplisoikin. Tämä tässä on Historicum-rakennus Turun yliopiston Sirkkalan kampuksella. Minä olen töissä tuolla toisessa kerroksessa. Ja sen nimi, talon nimi on Historicum, ja arvatkaa mitä se on täynnä. Se on täynnä historioitsijoita. Se on tosi hiljaista, kun siellä ei ole opetustiloja. Ainoa välillä kuuluu sitten jihuu, kun joku on löytänyt menneisyydestä jotakin mielenkiintoista. Mutta muuten siellä on tosi, tosi hiljaista. Eikä siellä oikein rohkene ihan kauheasti kaikista asioista puhuakaan. Heti kun yrittää aloittaa, että vaikkapa että ihminen on tätä tai työ on tätä tai arvot ovat näitä, niin heti joku sanoo, mutta tämähän keksittiin Turussa 1600-luvulla. Ei ennen sitä ollut tällaista. Ja olen oppinut tietysti sen, että hyvin moni asia keksittiin Turussa 1600-luvulla. Mutta hyvänä esimerkkinä, jos ajatellaan, tässä nyt on menneisyyttä otettu jo jonkin verran mukaan, niin tämä vaikka esimerkki, jota professori Sirkka Heinonen tässä aikaisemmin käytti, eli työn käsite ja työn idea ja työn ilmiö.
niin sehän on hyvin epätasaisesti sitten otettu käyttöön eri aikoina ja tätä meidän nykyisyyden ymmärtämistä ja jäsentämistä vaikeuttaa kovasti se, että mitä kaikkea me tuolta menneistä ajoista sitten otamme mukaan. Siellä on erilaisia menneisyyksiä, on aikaisemmin tehty valintoja, joista sitten ei ole päästy tähän nykyiseen maailmaan, vaan olisi voitu, tai siis josta on päästy tähän nykyiseen maailmaan, mutta josta olisi voitu päästä joihinkin muihin mahdollisiin maailmoihin. Historioitsijoilta tietysti oppii monia muitakin asioita. Todella monta 10 vuotta sitten järjestimme yhdessä Tulevaisuuden tutkimuskeskuksen ja Historialaitoksen kanssa tämmöisen seminaarin kuin Historian ja tulevaisuuden murrokset. Ja se oli tosi valaisevaa, koska historioitsijoilla oli todella hyvin jäsentyneitä ja kristallisoituneita käsityksiä siitä, että mitkä ovat olleet murrosaikoja. Ja ne on jotenkin, näytti siltä, että on todellakin paljon helpompi tunnistaa sen jälkeen, kun ne ovat olleet. Sen jälkeen, kun niistä on kulunut jo paljon aikaa. Kun taas nykyään meille hyvin paljon tarjolla on ajatusta, että elämme jatkuvasti murroksessa. Tämä on se merkittävä murros ja me kukaan ei ole koskaan kokenut mitään tällaista. Ja tämä on ihan ihmeellinen paikka ja maailma ja tilanne, jossa me elämme. Mutta jos historioitsijoita on uskominen, niin saas nähdä, mikä näistä meidän aikamme merkeistä sitten oli sellainen, tai mikä meidän kokemistamme ajanjaksoista oli sitten tämmöinen todellinen murrosaika. No niin, ja näin saadaan rakennettua sitten tulevaisuuden tutkijan peruskauraa, mahdollisten maailmojen verkosto, jota muun muassa siinä mittavassa tulevaisuuden tutkimuskirjassa sitten kollegoiden Pentti Malaska ja Osmo Kuusi ja muiden kanssa sitten rakennettiin. Se oli tämä opiskelijan toivekirja. Oliko siinä 928 sivua? Ei koskaan lopu kesken, vaikka kuinka monta sivua kääntää. Kun aina valitetaan, että monet hyvät asiat loppuu kesken, mutta se ei loppunut. Ja siinä rakennettiin tällaista mahdollisten maailmojen verkostoa tämmöiseksi niin kuin tulevaisuusajattelun työkaluksi, jossa sitten tosiaan voidaan siirtyä menneisyyksistä nykyhetken kautta tulevaisuuksiin. Mä kysyn nyt ihan sijoittaakseni itseni tänne, että mistä tässä ajankohdasta olikaan kysymys? No 10 minuuttia. No niin, se aika menee nopeasti, kun on hauskaa. Ja tämän käsitteistön avullahan pystytään sitten näitä tulevaisuuden tutkimuksen keskeisiä käsitteitä tuomaan esille. No niin, mutta tähän sitten olemme halunneet vähän tuoda lisäväriä ja tuoneet tähän sitten tätä kokonaisuuden näkemisen taitoa ja integraalista ajattelua mukaan. Tässä juuri alkusyksystä nuoremman kollegan kanssa saimme sitten valmiiksi ja julkaistuksi kirjan Kokonaisuuden näkemisen taito, johdatus integraaliseen ajatteluun. Tuo J.P. Jakonen on paitsi jatko-opiskelija, niin myös sitten yritysvalmentaja. Ja tässä kirjassa olemme sitten käyttäneet amerikkalaisen ajattelijan kuin Ken Wilberin integraalista teoriaa tai integraalista ajattelua, tämmöistä niin kuin kokonaistavaa tai kokonaisvaltaisen ajattelun työkaluja, ja käsitelleet siellä myös sitten jonkin verran tulevaisuuden tutkimuksen problematiikkaa. Ja tuossa Ken Wilber on tuossa keskellä, ja siinä hänellä on isällisessä otteessa sitten australialainen tulevaisuuden tutkija Rick Slaughter, ja sitten Rick Slaughterin vaimo Lori Slaughter, eli Richard Slaughter on yksi näitä tulevaisuuden tutkijoita, joka tätä kehikkoa on käyttänyt. Ja mitä se tuo? No se tuo vähän, voisi sanoa, väriä tuohon meidän luurankomaiseen rakennelmaan, tämä integraalinen ajattelu. No värikkäitä diojahan täällä on nähty aika paljon ennestäänkin, mutta tietysti verrattuna siihen, mitä minä olen kykeneväinen piirtämään, niin tämä integraalinen ajattelu tuo paljon väriä. Tämä on kiva dia. Siinähän menee muutama tunti, kun sitä availee. Ja mä otan sieltä pari semmoista seikkaa esille, joista yksi on tuolla oikeassa yläkulmassa ja osittain oli siellä jo Vileniuksen Markun dioissa kanssa esille. Ja se on just tämmöinen ikään kuin
kokonaisvaltaisen ajattelun niitä tuota, niin ydinelementtejä. Toinen, minkä otan esille, on tuo spiraali tuossa vasemmassa reunassa, mutta tämä tuota, niin aika yksinkertaistava kuvio tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi kiinnittää huomiota siihen, millä tavalla ne systeemiset kompleksit, joissa ihmiset ovat mukana, niin niissä on yleensä, ne ovat tämmöisiä tetraemergenttejä, nelinivoutuvia kokonaisuuksia, joissa on nämä eri elementit sitten eri tavoilla mukana. Ja itsehän olen tutkinut riskidynamiikkaa, riskikäsityksiä, aikakäsityksiä, niin niissähän tämä tuota niin tetraemergenssi tai nelinivoutuneisuus tulee hienosti esille. Aikahan on meille, niin kuin tiedät, se on meille kokemus, mikä oli tänään, kun istuin autossa tuossa läheisellä kadulla, odotin, että pääsen eteenpäin, päästäkseni tänne, tuntuu, että se menee todella hitaasti, ja siinä on mennyt sitten, no ei se 10 minuuttia mennyt, aika mateli. Ja sitten se aika on myös sitten kulttuurinen konventio, mutta se on tietysti myös sitten teknologian ja luonnonympäristön ja kosmoksen piirre se, että miten siellä asiat oikein tikittävät. Toinen hyvä esimerkki tästä nelinivoutuneisuudesta on riskit, jotka tuota, esimerkiksi Suomenlahden ympäristöriskit ovat tuota, niin, nehän näkyvät paitsi tuota, niin ihmisten pelkoina, kulttuurisena käytöskaavuna, niin sitten toki myös kaikkena sellaisena, joissa teknologisina ratkaisuna tai poliittisina järjestelminä, jotka sitten asettavat reunaehtoja sille, että miten niitä asioita viedään eteenpäin ja miten niitä ongelmia voidaan ratkaista. Tätä puhutaan tetraemergenssistä tai nelinivoutuneisuudesta. Ja tuota, toinen esimerkki sitten, tai tavallaan niin kuin lisämauste, jota tämä integraalinen ajattelu tuo tulevaisuuden tutkimukseen, on sitten erilaisten tavallaan niin kuin ajattelun tasojen, erilaisten kulttuurin tasojen erottaminen toisistaan. Ja ajatus siitä, että tuota, ajattelu ja kulttuuri voivat edetä evoluution polulla. Tämä yksinkertaistaa kovasti, mutta tämän avulla voidaan joitakin kiinnostavia asioita kuitenkin nostaa tuota noin niin esille tuota noin niin, ja tässähän on siis se Malaskan pentinkin aikoinaan aika vaan monessa yhteydessä esille tuoma ajatus siitä, että kyllä oikeasti ajattelu, kulttuuri voivat kehittyä. Tämä on tietysti monelle tuo meidän tiedekunnassa tämä aika kovaa palaa ajatella, että ihan oikeasti on eroja kulttuurien välillä tai aikakausien välillä sen suhteen, että miten ne edesauttavat tai mahdollistavat hyvää elämää. Mutta tuota, tulevaisuuden tutkimuksessa tämä on ehkä luontevampi ajatus se, että voidaan ihan oikeasti oppia ajattelemaan eri tavoilla asioista. Ja tämä on ehkä just yksi näitä integraalisen ajattelun keskeisiä työkaluja tulevaisuuden tutkimuksessa, se, että se kysyy, mikä se on se mieli, jolla me näitä asioita ajattelemme. Meillähän yleensä näytetään aina, että tällainen robotti ja tällainen tuota, niin tekninen vempaine tässä Opel ilman kuljettajaa, mutta mikä se on se mieli, joka sitä sitten käyttää. Joo. Ja otetaan pari esimerkkiä. Kuuluisa myanmarilainen natsimunkki Virathu, joka on kuuluisa siitä, että hän on siellä surullisen kuuluisa siitä, että hän on tuota noin niin, ajanut systemaattisesti muslimiväestön alistamista ja tuota noin niin, huonoa kohtelua ja hän on sitä mieltä, että tuota, eläimen tappaminen on suurempi rikos kuin muslimin tappaminen. Ja tämä tuli tietysti monelle länsimaiselle vähän yllätyksenä. Mikä tämä tämmöinen buddhalaisuus on? Eikö sen buddhalaisuuden pitää olla kivaa ja sellaista, joka edistää meidän jooga-hetkiä? Et mistä on kysymys? No tässä Wilberin ja kumppaneiden integraalisen ajattelun teoriassa on joitakin työvälineitä tämän näkemiseen. Eli jos mennään takaisin tähän niin näyttää siltä, että tämä äskeinen kaveri on tuolla perinteisen ja soturi tietoisuuden tasolla. Huolimatta siitä, että hänellä todennäköisesti on ollut sitten harjoitustensa ansiosta esimerkiksi aivan erityisiä
valaistumiskokemuksia, joita buddhalaisen traditioon tietysti kuuluu. Miten on mahdollista, että vaikka hän on tavallaan oman traditionsa termein nähnyt valon, niin miten voi olla mahdollista, että hän puhuu tällä tavalla? No, pointtihan on siinä, että hän tulkitsee sen näkymän ja kokemuksen sitten täältä näiltä tasoilla. Toinen esimerkki, joka meitä kanssa on paljon keskusteluttanut viime aikoina, on Donald Trumpin valtaantulo, josta tämä samainen Ken Wilber kirjoitti myös kirjan. Tämä on tulossa myös suomeksi, kunhan kollega J.P. Jakonen ehtii sen kääntää. Eli sehän oli vaikka monelle yllätys. Jos ajattelee suomalaisia asiantuntijoita, niin, joita haastateltiin ennen vaalipäivää, niin ainoastaan muistaakseni kirkkohistorioitsija Markku Ruotsila oli ainoa, joka ennusti, että näin voisi ihan oikeastikin käydä. Niitä harvoja asiantuntijoita. No, Wilberin pointti on se, että Trumpin valtaantulo on ikään kuin tällaisen, mitä hän kutsuu vihreäksi, monia pluralistiseksi, postmoderniksi kulttuuriksi, niin sen ikään kuin sen kieltäminen ja samalla sitten sen ikään kuin looginen päätepiste. Eli Trumphan tuli valtaan kieltämällä, kyseenalaistamalla kaiken sen, mikä kuuluu suvaitsevaisuuteen tai monikulttuurisuuteen, moniarvoisuuteen ja muihin tällaisiin. Eli hän ikään kuin asetti itsensä, voisi sanoa, dialektiseksi vastavoimaksi sen kulttuurin kanssa, jota Barack Obama edusti. Mutta samaan aikaan, ja tämä on minua tietysti niin kuin filosofiasta alun perin valmistuneena, minua erityisesti viehättää, on se, että hänhän näytti sitten, mihin postmodernismi johtaa. Hän on näyttänyt sen, että mitä tarkoittaa se, että ei ole mitään väliä totuuksilla tai että tieteet ja muut on yksiä. Ne on tarinoita vaan. Ja meidän tehtävä on niin kuin vaan koittaa löytää semmoisia kivoja tarinoita, että ei niitä voida verrata millään tavalla toisiinsa. Jos huomasitte, niin sen jälkeen kun Trump oli ollut vallassa muutaman kuukauden, niin enää yhdelläkään yliopistokampuksella ei ollut enää muodikasta flirttailla postmodernismin kanssa. Ainakaan samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja tämä tuli tässä prosessissa ja projektissa esille. Eli se, minkä Deleuze ja Lyotard ja kumppanit aloittivat, niin näyttää siltä, että Donald Trump vei sen lopullisen päätepisteen. Hän näyttää, mitä se on käytännössä. Sitten meillä on vaihtoehtoisia faktoja. Eli täällä on suurin väkijoukko ikinä tässä tilaisuudessa. Piste. Kattokaa vaikka nauhurit filmiltä. Ja näin ollen, jos äskeisen alustuksen perusteella voisi ajatella, että tulevaisuus ei ole enää sitä, mitä se tapas olla, niin ei ole kyllä nykyisyyskään ihan sitä, mitä se tapas olla. Kiitoksia tästä. No niin, otetaan tähän väliin kommentti ja kysymystä Matille. Ihan rohkeasti aihetta olisi. No sitten kysyn itse. Mitä Wilbur, tai nyt Turussa oli semmoinen Wilberin perikuntakin, mä en tiedä kuuluuko se siihen, mutta mitä tässä tarjotaan selitykseksi sille, että esimerkiksi tämä kyseinen buddhalainen munkki niin kuin tietyllä tavalla jää sille tietylle tasolle? Onko se niin kuin semmoinen Weberiläinen rationalismiin eri kerroksiin liittyvä juttu, vai miten sen? Joo. No Wilber on lähtökohtaisesti tietysti jälkipiagelainen kehityspsykologi. Eli että on olemassa erilaisia ajattelun kokemisen kehitystasoja. Ja niistä sitten edetään askel kerrallaan. Mutta se ei ole ikään kuin välttämätöntä se eteneminen ja silloin se tavallaan ympäröivä kulttuuri ja muut ärsykkeet vaikuttavat siihen, että millä tavalla siellä mennään eteenpäin. Ja siellä tapahtuu myös tällaista, voisi sanoa,
takaisin valumista, niin kuin on itse kukin huomaa aina silloin tällöin itsessään heräävän hieman suppeamman ajattelijan tietyissä olosuhteissa. Eli tällä tavalla. Hyvä, kiitos.